kaikkea mulla. Vittu pojat askertelle tuolla ja... Pistetään oikein pillinen! Lattikaa ne ranskalaiset. Alo! Pilli, missä mennään! Alo vittu! Alo nyt! Kauanko pysyy vittu? Vittu se pillinen! Mitä pillinen? Mitä onko se pillinen? Mitä tuumata siihen pilliin oikein vittu? Ei vittu näin ei väsi tuuma. Älyäkä! Eikö mitä näin, kato mitä näin? Hei, kato! Siinä on pilli. Ei mitään, älä vielä mä oon valmiina. Ota valmiina. Avi tulossa. Älä vielä vittu valmiina. No niin. Kammo kujalla!